Ja sit jatkuu. Saatiin. Siis perhe oli Minecraft. Meni mun oma Minecraft-profiili. Anteeksi. Menin oman Minecraft-profiiliin. Niin menin sinne skin-versioon juttuun. Jonne missä voi vaihtaa skinit ja siellä ei sitten sitä skiniä. Ja mun piti surffailla internetin läpi ja löytää se skini. Mutta joo. Nyt jatketaan tällä Minecraftin maailmalla. 1, 2, 3, 4, 5, 8, 9. Näin on hyvä. Sieltä mitteliin. Onks armorit päälle? Ja sitten lähdetään rakentaa. Hetkonen. Oliko tulla... En ole varma, mutta voi hyvin olla. Onko mitteli vielä menossa kukkaa? Ei oo vielä menossa mittelin kukkaa. Ja tuosta noin. Enter peal. Lankperä. Kone. Noin. Peenu kantapas vittu. Aha, tuleeko humppeli? Ei! Fuck! No. Joo. Hei muuten, jatketaan kohta pärinässä. Mä ajattelin sinnekin mennä.